No niin, siinä on tosiaan sitten tämä Oulunkylän mäki, jossa käytiin Koiramarkon kanssa. Oi. Mitkäs ovat tunnelmat? Ihan rennon rempseät. Joo. Tästä se maanantailta lähtee käyntiin niin sanotusti. Kyllä, kyllä. Näin on. Eikä täällä kauhean kylmäkään oo. Ei oo nyt. Oliko se tossa toissa viikolla niin oli aika kylmä. Paljon oli? Oli se miinuksen puolella. Joo. Talvirenkaat ei tässä ole. Niin, aivan. Kyllä, kyllä. Liikennettä menee. Niin sä kävit Harri tapauksessa, tai siis sä tuli Mikkeliin. Joo, Harri kävi tosiaan Mikkelissä, niin sit se meni sen kaverinsa mökille sinne Vehmaskylään päin, niin siinä joku, mitä se oli, puolitoista tuntia niinku oltiin niinku kimpassa ja sit se lähti sinne mökille. Terveisiä sinne. Joo, ja Pavetsunillekin myös terveiset sekä Mister Jamulle. Joo, Mister Jamulle, joo. Sit missä asuu tässä. Joo. Oulukylässä. Niin juuri, kyllä. Siinä on Oulukylä mäkki. Joo, ja siinä on, se on kylmä asema. Nyt ei paljon oo. Joo, ei oo, joo. Ei ole meikäläinen aikaisemmin kyllä tuossa mäkissä käynyt, mutta kertahan se on eka. Niin. On ihan perus. Mitä? On ihan perus. Niin, kyllä. Ei siellä nyt kauheasti populaa ollut edes. Joo. Niin taistanut piti soittaa, jos käydä siellä. Niin. Sieltä voitit äsken kilauttaa, mutta se oli varattu. Se on yleensä arki-iltasi jossain kaverilla. Joo, mutta jos koittaa uudelleen sille soittaa, missä mies lienee? Ja sit sä kävit tuolla Kieksassa. Joo, mä olin Patusfarmin luona viikon. Ennen tätä miittiä, niin 2 vuotta edellisestä tapaamisesta aikaa, niin olihan se jo korkea aika hänetkin tavata. Me tekemistä keksittiin ja niin poispäin. Niin, entinen koulukaveri. Onko sä asunut Mikkelissä? Kuka? Patus. Ei ole. Ihan lieksalainen. Sekin on sellainen mukava pikkukaupunki. Joo, mä oon käynyt joskus. Joo. Lähin suurin kaupunki Lieksasta on Joensuu. Niin, Nurmes on kans sellainen pikkukaupunki. Joensuu on semmonen isompi. Oi. Yrittää soittaa sille taas tulee. Niin, jos onnistuis hänet nyt miittaamaan. Jees. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tää.